Moikka vaan kaikille, se on Kakku yksiksi täällä taas. Ja tänään me pelataan semmoista peliä kuin Robloxissa tämmöstä Dive Down. Tää on outo peli. Mä oon pelannut tätä vähän. Tätä pitää kalastaa kaloja. Sit sä otat ne kalat. Sit sä viet sen beissiin ja sit sä saat massia niistä. Ja sun pitää hakea ne kalat ja ne siinä kestää kun sä menet sinne. Niin nyt saattaa toimia musiikit. Toivottavasti toimii. Okei. 21 milliä. 21 milliä ihan sikana. Okei. Nyt mennään. Climb. Mä oon pelannut tätä peliä ennenkin. Sitten on ihan sika hyvä peli. Tänne en mä tiedä. Ihan ok peli. Mutta ei kai hieno ikään. Mennään tänne sukeltelemaan. Hui! Coral Reef! Missä mun parelli? Huhu! Kalojoukko täällä! Minun suuhun! Huhu! Kalat! Kalat! Deep Turk! Filippo! Okei, nyt otetaan kaikki kalat täältä. Kaikki kalat täältä tulee joku jättiteeppi. Pakko tätä surfei! Tonni sekassa pitää! Tonni sekassa! Tonni sekassa! Tonni sekassa! Mitä? Please! Please! Please, piiraan liittis, mun on ihan sikava kala. Recover! Se maksoi ihan sikana rapuksia. Sinne meni kaikki massit. Voiko olla huonompaa asiaa? Ja miksi mä puhun tuolla äänellä? Okei, me saadaan massia. Finish. Mitä? Upgrade. Aquarium yum yum. Täällä on kalat. Niin, equip best fish. Niin, täällä kaloja paljon. Tonni sekassa. Tonni. Ihan sikana tekee kaikki nää massia. Ja tun saahur. Okei, nyt mennään tänne jonnekin chat GPT Anvil 6 milliä ostetaan. Sieltä Anel sitten vähän oksiken mitä ihmettä. 10 milliä. Riff-rahat. Oisko 5 millillä mitään sulla? Ja totta kai täällä löytyy oikein hyvät! No niin, nyt mennään uimaan. Eiku ei, se oli ihan nappi. Tosta. Mitä mä menen nopeasti? Alvin. Mitä? Twilight Zone! Deep Ocean! Deep Dark! Ei tätä ostani! Nyt en halua tuon ison kalan, kattokaa! Mitä? Anvil! Vie minut syvemmälle! Minä vilka toi kala oli! Mythical! Mä oon saattanut. Speed, I need this! My mom is kind of homeless.
Nyt on tästä matkalle kai. Ha? Miksi mä vaan tuolla vedessä pistän painat tosta akvaariuun? Hän on ihan... Eikö vis? Ai mulla ei oo! Mulla oli! Mä lupaan mulla oli. Kattokaa. Shops. Eikö kattokaa, mä menen tänne veteen. Mähän voin panna tästä... Mitä? Wuhuu. Täällä ei oo... Anvil. Tää painaa varmaan ihan hirveesti. Kolari. Kolari. Twilight Zone. Deep Ocean. Matti Meikäläinen. Hei, tuolla on joku iso kala, näyttääks te tuolla? Iso kala. Mä haluan sen kalan. No ei edes tee paljon, mutta kunhan se massia tekee. Medusa! Epic blobfish. Hei, tää! Maailman harvinaisin kala! Joo, mä menen sinne surfaceen joo. Twilight Zone. Twilight Zone. Okei, yes sir. Oi, mitä tyypit? Mitä kuuluu? Aquarium. Sieltä saadaan vähän. Ekoi best fish. Se on ihan sikana blobfish. Tää blobfish. Nyt mennään siellä inventory. Yes sir. Sir, yes sir. Elkar Marma. Joku muu marja. Okei, nyt lähtee. Paljon lassia mä saan? En mä kieppailin, mä sain massia. Kunhan mä sain massia. Oiskohan täällä paljon massia? Treats! Fish Mole. Rock. Ose. Grass paper. Butterfly. Butterfly. Bee. Milloin ne lestokoo? Milloin? Kattokaa ku iso kala mulla täällä on. Nyt mennään antaa ruokaa niille. Butterfly.
tekee ihan hirveästi massia. Kattokaa kun iso se kultainen kala on. Ihan massiivinen. Tää on ihan oudosti tässä. Mitä vitsi? To deep dark. Turin deep dark. To deep dark. Tuossa oli flutterflisse. Kattokaa kuin iso kala. Tonni sekas. Nää on ihan huonoja. Mitä oli olemassa? Tuossa oli kala. Tuossa ylhäällä. Oh my days. Mä oon kattonut tota. Oh my days. Days. Nopee. Juokse. Joo, mulla ei mitään maista päästä. Joo. Mä ikinä saa mitään. Okei. Yksi tämmönen sit tän videon tossa. Koska tää on eka video missä kuuluu ääni. Siis ei kun tää mun pelin ääni. Tää ehkä kuuluu hiljaisella tai ei kuulu ollenkaan, mutta toivottavasti tää kuuluu. Tulokala. Enter into deep dark. Sir. Aquarium. Mitä? Tuli. Okei. Jump. El grama rama. Ai niin tää. Mä pitää sinne laittaa tää video. Okei. Mitä muut ennen sitä tehdä? Ei mitään hajua. Ai niin ostat täältä triittejä. Katso chatista onko se. Jes, se on restokannu. Yksi tämmönen. 9 tämmöstä. 6 tämmöstä. Ja siinä kaikki. Sitten virtaan näille, niin sitten me voidaan feed. Always. Ego best. Yes sir. Nähdään seuraavassa videossa. Ja se on... Mikä tonne tuli just? Joku tämmönen, mutta moikka! Nähdään seuraavassa videossa!